Myös Microsoft on kehittänyt luku- ja kirjoitustaidon parantamiseen tarkoitettuja oppimistyökaluja. Yksi niistä on syventävä lukuohjelma. Ja näytän lyhyesti, mistä sen löydät ja kuinka sitä käytetään. Syventävä lukuohjelma toimii O365-palvelussa sekä Wordissä että OneNoteissa. Ja se tosiaankin toimii vain pilvipalvelussa, ei työpöytäversiossa. Eli minulla on täällä valmiina Word-tiedosto, jonka avaan O365-pilvipalvelussa. Näytä välilehden kautta löydän syventävän lukuohjelman. Ja englanninkielisessä versiossa se löytyy View-valikon kautta. Avaan lukuohjelman, jonka jälkeen automaattisesti tämä palvelu menee toimintoon, jossa pystyn kuuntelemaan tekstin. Eli minulla täytyy olla siis DocX-muodossa oleva Word-tiedosto. Kuuntelu tapahtuu painamalla toista näppäimistä ja täältä ääniasetuksista pystyn valitsemaan esimerkiksi äänen nopeuden ja painan toista näppäimistä. Ihmisoikeuksien kansainvälisen sääntelyn lähtökohtana pidetään ihmisoikeuksien yleismaailmallista julistusta, joka hyväksyttiin YK:n yleiskokouksessa. Näin, eli se korostaa aina tuon sanan kohdan, missä ollaan menossa. Mitä muita toimintoja löytyy, niin täältä ylhäältä löytyy tekstiasetukset. Voidaan muuttaa fonttikokoa. Miten välistykset, onko ne normaalit vai halutaanko jostain syystä niitä suurentaa. Eri fontteja voidaan vaikuttaa siihen ja sitten myös siihen, että minkälainen meidän tämä tausta on suhteessa tekstiin. Lisäksi löytyy kielioppiasetuksia. Voidaan laittaa tavutus päälle. Lisäksi voidaan aktivoida eri sanaluokat, substantiivit, verbit, adjektiivit, adverbit. Ja nämä on myös suomenkielisessä versiossa tällä hetkellä käytössä. Eli jos haluan katsoa verbit, niin aktivoin sen työkalun tuosta klikkaamalla käytössä sanan yläpuolelta. Lisäksi täältä löytyy lukemisasetukset ylhäältä oikealta. Eli voin laittaa rivin kohdistuksen päälle. Ja tämä toimii niin, että kun luen tätä tekstiä, niin se korostaa aina tämän yhden rivin. Ja takaisin pääsen normaalin tilaan menemään tänne lukemisasetuksiin ja otan tämän rivin kohdistuksen pois päältä. Lisää näistä eri oppimistyökaluista löytyy Microsoftin sivuilta. Eli täältä myös tämän syventävän lukuohjelman lisäksi löytyy tietoa helppokäyttötoiminnoista, eri värisuodattimista, katseenohjauksista, lukijoista. Täällä on tämä syventävä lukuohjelma sanele-toiminnoista, editorista ja sitten myös kuinka tarkistat helppokäyttöisyyden eri dokumenteissa, olisi sitten tekstidokumentti, taulukkolaskenta, OneNote tai PowerPoint.